Sergei Hilva. Hello, oi my god, uusia laitteita. Uusia laitteita, kyllä. Mua jännittää kuvata tällä uudella kameralla. Mä oon tosiaan saanut tämän kameran Fotonoregilla, millä mä kuvaan kaikki nämä Japanin vlogit, joten fantastista ja ihanaa. Tää on aivan sairaan pieni, mä näytän jossain vaiheessa teille. Mutta me ollaan Sergein kanssa nyt siis matkalla lentokentälle ja me ollaan lähdössä siis Japaniin. Tätä matkaa on odotettu kuin kuuta nousevaa. Kyllä, ja siis mä oon puhunut tästä niin paljon kaikille. Kaikki kyselee. Siis sama, mäkin. Ja siis missä päin Japania käyttämässä kaikkialla? Siis me käydään kaikki kaupungit. Kaikki, niin kuin meillä on ihan fantastinen suunnitelma. Meillä on ehkä ensimmäistä kertaa meidän matkustushistorian aikana meillä on kaikki silleen kohtalaisen niin kuin valmiiksi katsottuna. Että me tiedetään, mitä tapahtuu missäkin. Ja liput ja kaikki on hommattu, joka on siis aivan kummallista meille, koska näin ei koskaan ole. Ja mä oon pienessä niin kuin semmos pelon vallassa, koska siis mä on myös niitä ihmisiä, jotka tykkää hengailla hotellissa niin kuin 7 päivää tarvittaessa ihan vaan ilmastoinnin alla. Niin mä tiedän, että se ei ole mahdollista tälle matkalla. Juu. Niin jos me ei murhata toisimme 3 viikon sisään, niin me voidaan mennä naimisiin. Joo, kyllä. Tää on vähän niinku tällä ultimate test, koska kyllä tää matka tulee kestämään siis legit. 2,5 viikkoa. 2,5 viikkoa. 2,5 viikkoa. Mm. Ja siis se on kyllä pitkä aika olla. Mutta me ollaan Sergein kanssa matkustettu niin paljon, että me tiedetään toistemme rajat. Meidän täytyy ottaa tosiaan lepopäiviä toisistamme. Joo, siis kyllä. Lenkkiä ja hillumista. Ja mun mielestä on täysin ok istua vähän aikaa hotellissakin yksin. Se on ihan täysin fine. Joo. Eli ei mitään hätää. Mut mä oon innoissani. Mä en vaan odottaa. Mäkään. Ja siis sehän on myös tavallaan niinku sober loma, koska siellä japanilainen bilekulttuuri ei oikein iske minuun, kun mä vihan karaoke. Niin mä ajattelin, tänään voisi vetää perseet. Niin lounge-perseet. Lentokone-perseet. Koska sit tulee lennolla ihan sairaan hyvä uni. Kyllä. Ja tää on pisin lento, mitä on olemassa Finskillä. 14 tuntia. Niin me lennetään Pohjois-Navaa yli. Me saadaan jonkun lappu. Saadaan jonkun todistus siitä, että me lennetään Pohjois-Navaa yli. Oikeesti. Nice. Ei se ole mitään. Siis mä en tiedä, että on pisin lento. Joo, se on Finnairin pisin lento. Ja Pohjois-Navaa yli. Mm-hmm. Tai Etelä-Navaa, joku vittu, jompikumpi. Se jäätikö yli. Ja siellä ei toimi sit wifi. No se on kyllä itse asiassa aika negatiivista, että ne tunnelma. Niin, käy pari tornia sinne. Mua myös naurattaa se, että Sergeillä on tällainen drag queen meikki naamassa ja mulla ei ole mitään. Älä mä katsoin. Oi miten, wow, tää on hienoa. Katsopa tätä temppua. No niin, täällä on päästy turvatarkastuksesta läpi. Me ollaan nyt matkalla passin tarkastukseen, että päästään tulemaan toiselle puolelle. Matka on sen verran pitkällä, että nyt ei tämä Schengen-puoli riitä. Ei riitä. Mä haluun ruokaa. Siis mulla on ihan järjetön nälkä. Tarvitaanko me vodkaa täältä? Tää oli sober loma, eikö me ollut puhuttu? Ai niin, anteeksi, mä unohdin. Toki siis kyllähän toi vähän toi Finlandia hylly näyttää houkuttelevalta. Ja siis mehän ollaan täällä jo syöty puoli pöydällistä. Joo, Vintage Sampista täällä tuodaan pöytään ja siis niinku margariittaa. Täällä on niinku palvelu pelaa. Täällä lonkissa kyllä. Sergeihän todellakaan ei siis ole ystävä kaikkien kanssa täällä. Siitähän se ei johdu missään nimessä. Mulla on täällä niin ihan service, siis nää henkilökunta voisin laulaa heille oodin, mutta ne varmaan toivoo, että mä en laulaisi. Joo, mä olin juuri tulossa tähän, että mäkin toivoisin kovin, että älä laula oodia. Mä menen pissalle. No okei, no hei. Pidä hauskaa. Naurattaa, että Sergei sanoi, että sille ei ole kiire koneeseen ja nyt se juoksee tuolla saatana edellä. Mä käsin sun kimppuun. Täältä silleen, me ei saatana mennä sinne vielä. Mun mielestä me voitais skippaa safety demonstration ja vaan lähtee. Mä kuulin sellaisia ikäviä uutisia myös, että me ei olla lentämässä siis minkään napajäätikön yli. Koko lentopilalla. Lähden kotiin. Täällä on nyt siis päästy lentoon, niin kuin näkyy. Varmaan näkyy ihan sika hyvin. Mut siis ollaan päästy lentoon. Juuri tuotiin ruoka meille tässä. Mulla on myös drinkki täällä. Ajattelin, että sellaiset kevyt hiprakat on aivan todella hyvä tilanne. Lennolla, koska sitten tulee uni ihanasti. Mutta nautiskellaan ruokaa tässä nytten ja mä katselen Last of Usia uudestaan, siis lempparisarja. Kolmas jakso menee ihan hirveäksi pillittämiseksi, mutta you know what? It's worth it. Täällä on sapuska ja ohjelma. Siis mä rakastan tätä niin kun paikkaa, kun täältä näkee uloskin. Mut mä rupean nyt syömään ja nauttimaan ohjelmasta, joten nähdään myöhemmin. Häikäilemätön pieni keskeytys Japanin vlogiin jälleen kerran, sillä me ollaan täällä Lykolla tietysti pyörähtämässä. Nyt on Black Week ja se tarkoittaa alennuksia. Mennään katsomaan mun lempparituotteita. Mä kerron teille, millä sä saat esim. Pörrön pidettyä pois hiuksista ja meikin pidettyä naamassa, koska tuolla sitä alunta.
Nyt mennään katsomaan mun lemppari-shampoo-tehoitoaineet. Niin kuin te tiedätte jo, mä oon kampaaja, joten mun neuvoja kannattaa kuunnella näissä asioissa, koska muuten sun tukka näyttää vaan huonolta. Täällä on yksi mun lemppari-tuotesarja, mikä on Lantsa. Jos oot seurannut mua pidempään, sä tiedät, että mä vannon näiden tuotteiden nimeen. Ja muutaman uuden tuotteen nimeen, jolla mä saan pidetty pörrön pois mun hiuksista. Mulla on kihara, pörrönen tukka luonnostaan, kosteus, lumisade, oh. Kill me already. Napataan täältä Lantsan kosteuttava shampoo ja hoitoaine. Nää on ihan superhyvät, jos sulla on vähänkään kuivatukka, kiharatukka, vaalennettu tukka, aivan superhyvät Tamanu Cream Shampoo ja Coconut Conditioner. Nää on myös pidennyksille käyvät. Mä käytän itse näitä mun pidennyksiin ja pysyy tosi pehmeänä ja hyvänä. Sen lisäksi yksi mun suosikki talvella, varsinkin nyt kun on tosi sähköistä, on Moi Moi Moisture, tällainen suihke. Tää on siis ihan hiuksiin jätettävä suihkutettava hoitoaine, ei mitään ihmeitä, selvittää, antaa kosteutta, poistaa sähköisyyttä. No niin, sitten mennään jatkamaan tänne päin. Best kept secret siihen, miten sä saat pidettyä sun hiukset oikeesti pörröttöminä. Ja se on Color Wow'n Dream Coat. Mulla on tää OG-versio, mutta tästä on nyt tullut uutena tällainen Extra Strength-versio. Mä en oo vielä kokeillut tätä, mutta mä oon kuullut, että tää on erityisen hyvä, joten vahva suositus hänellekin. Mutta OG-versio, erittäin hyvä. Tää on siis hiuksiin jätettävä sellainen hoito. Miten sä käytät tätä tuotetta on tosi yksinkertainen, mutta sun täytyy käyttää tätä tarpeeksi. Jos sä et käytä tarpeeksi, sä et saa tän oikeesti vettä hylkivää ominaisuutta käyttöön, kun sä föönaat sen sun tukan. Mutta käytännössä pese hiukset, laita hoitoaine, pyyhe kuivaa. Mikrokuituisella pyyheliinalla, ei millään saatananmoisella pyyhkeellä, koska sun tukka ei tykkää siitä. Kun sun hiukset on märät, ne on erittäin herkässä tilassa. Sit jos sä menet tosi karheella pyyhkeellä ja myllytät sitä, niin aivan varmasti katkee, varsinkin jos sä oot blondi. Mutta sen jälkeen, kun sä oot kuivannut hellästi, esim. Vanhalla teepaidalla, tai sit sä oot kuivannut sen esimerkiksi mikrokuituisella pyyheliinalla, niin sä laitat tätä. Reilusti, mutta laita tätä ennen esimerkiksi se Lantsan kosteuttava suihke, ehkä vähän jotain öljyä. Tää on niin kuin sellainen viimeinen tuote. Ohjeistuksessa sanotaan, että älä laita mitään alle, pelkkä tää ja done. Joillain se toimii. Mulla on niin takkunen tukka luonnostaan, että mä tarviin vähän jotain ekstraa. Tätä laitetaan niin paljon, että se sun tukka on märkä. Ja kun mä sanon, että märkä, niin oikeesti, vähän sellaisesta kuivasta damp-hiuksesta täytyy tulla märkä. Sä laitat tätä niin kauan, että sun sormeen sattuu. Sen jälkeen föönaa sun hiukset harjan kanssa. Done. Paras kosteussuoja, mitä tällä hetkellä on markkinoilla. Niin, täällä on myös yksi tuote. Mä ajattelin, että mä en olisi puhunut tästä tänään, mutta here we go again. Te olette kuullut mun puhuvan tästäkin 10 kertaa. Okei, mä oon puhunut Lantsastakin. Mutta K18-hoito, erittäin tarpeellinen, erittäin tärkeä. Tää hoito pitää sun hiukset päässä. Tää siis kirjaimellisesti korjaa sun hiuksia sisältäpäin. Mä oon käyttänyt K18 töissä asiakkaille sekä omaan tukkaan monta vuotta. Elikkä, miten sä käytät tätä? Mä oon myös tän kertonut monesti. Pese hiukset shampoolla, mieluiten syväpuhdistavalla shampoolla ennen tätä, että sä saat oikeesti kaiken roskan ja paskan ulos sieltä tukasta. Sen jälkeen 2 pumppausta per puoli, vähän niinku hiuksiin, mut jaa ne vähän kahtia täältä, ihan sellainen possun polku vaan keskelle päätä ja whatever. Sit otat pari pumppausta käteen, jos sulla on siis pitkä tukka, niin 2 pumppausta per puoli. Yksi, jos on vähän ohuempi tai lyhyempi tukka. 2 pumppausta, hiero se käsiin sen jälkeen ihan sellaisen valkoiseksi vaahdoksi, ja sen jälkeen sä levität sen hiuksiin. Anna olla 4 minuuttia. Se on tärkeä, 4 minuuttia. Ei saa kastua, ei saa laittaa mitään tuotteita päälle. Done. Tän jälkeen sä voit kuivata hiukset, mutta mä en suosittele. Koska mun mielestä ei selvitä yhtään hiuksia. Mulla on takkunen ja pörönen tukka, niin jos mä käytän pelkästään tän, mun hiukset tuntuu heinältä. Mutta sen jälkeen, kun se 4 minuuttia on done, niin sen jälkeen sä laitat siihen sun lempparihoitsikan. Esimerkiksi tän Lantsan kosteuttavan hoitsikan suoraan siihen maskin päälle. Ja tadaa! Sileä, hoidettu ja myös silleen rakenteeltaan ehjämpi hius on. Siinä. Siirrytään meikkeihin, koska tää naama ei todellakaan näytä tältä ilman meikkiä. NYX. Oh, love her. Mulla on yksi siis uusi lemppari, siis huulikiilto, joka on tällä hetkellä näköjään hyllystäkin aivan loppu. Huomaa, että siitä tykkää muutkin kuin minä. Mutta NYXin Fat Oil Drip, Lip Drip. Tällainen kaveri, aivan sikakiva. Ja sävyssä Supermodel. Vähän sellainen pinkki, mutta ei kuitenkaan liian overpowering, mutta antaa sen kivan heleen sävyn huulille. Ja tää on tosi kosteuttava mun mielestä. Mulla kuivattaa jotkut huulikiillot ikävästi huulia ja se ei oo kiva. Tästä on myös siis kirkas versio. Tällä ihan siis väritön, joka on myös hyvä. Mutta koska mä oon laiska käyttämään arkisin esim. Tänään mitään huuliin
rajauskyniä tai huulipunia, niin tää antaa kivasti vähän väriä. Sä voit töpötellä tän siihen huuliin, niin ei tuu mitään rajoja. Best. Nyksin Lift and Snatch, yksi suosikki kulmakynistä. Mun kulmakarvoista kysytään tosi useasti ja... This is the secret, right here. Mä tykkään käyttää itse Ash Brown-sävyä. Tällainen. Tää on siis vähän niinku eyelineri, mut sit tää on kulmiin tarkoitettu tussi. Mä teen aina vähän niinku häntiin, vähän lisää karvoja, sellaisia yksittäisiä pieniä karvoja ja sit myös tohon alkuun, niin mä saan kulmat näyttää tosi luonnolliselta. Tai sit mä voin piirtää tosi hevit kulmatkin tällä. Pieni varoituksen sana, mun mielestä Ash Brown on niinku paras näistä sävyistä. Top on ehkä vähän sellainen, että se saattaa auringossa ja kovassa lämmössä hapettua vähän oranssiksi. Joten ottaisin mieluummin Ash Brownin kuin Top-sävyisen. Mutta se on vähän tummempi, niin sit vähän helläkätisemmin, mut you know. Kannattaa vaan kokeilla, niin näkee itse sen, mistä sä itse tykkäät siinä värissä. Mutta ehdottomasti en menis vaaleampaan. Ash Brown, that's the way to go. Yksi asia, hajuvedet. Tää on mun all time favorite. Black Opium. I love this one. Mä käytin tätä tosi pitkään, mä lopetin tän käyttämisen aika pitkäksi aikaa. Mut I'm back. Tää on niin jotenkin sellainen talvituoksu. Mä totuin tähän käyttämään talvella, syksyllä tää tuoksuu, joten here we go again. Mulla on purkki tätä, jos on jämät himassa, nyt on pakko saada uusi. Ja nyt alkaa olla pikkuhiljaa kiire lähteä töihin, joten mennään kassalle. Hei! Tuolle löytyy kaikki. Todellakin. Loistavaa. Kassia katsotaan. Ehdottomasti kyllä, kiitos. Noi kaikki ei tuu mahtumaan mulla aukkuumeina. Joo, varmaan ihan tämmönen keskikoinen kassi. Joo, se riittää. Mä tietysti halusin myös kertoa teille Black Week-tarjouksista, joita täältä Lykolta tällä hetkellä löytyy. 24-27. päivä, jopa 25%. Joka tietysti tarkoittaa sitä, että nyt on sun aika täydentää sun kosmetiikkavarastot, mihin sä ikinä tarvitkaan täydennystä. Esimerkiksi hiustuotteita, meikkejä, kannattaa käydä kurkkaamassa. Kaikki lisätiedot löytyy tuosta alhaalta infoboksista ja tietysti myös linkit kaikkiin näihin tuotteisiin, mitkä mä äsken näytin tässä. Joten chop chop alas klikkailemaan linkkejä tai rynnimään tänne Helsingin liikkeelle. Ei muuta, kiitos. Kiitti! Aamuraikas, iloinen. Me ollaan ihan kohta. On tässä nyt vielä vähän matkaa. 2 tuntia. Ja sitten ollaan perillä. Mulle tuli myös täällä aamiainen. Tässä rupean syömään. Tää lento on ollut siis yhtä syömistä. Tässä pystyy siis niinku ihan silleen täysin niinku makaamaan kyllä tässä. Ja sainkin nukuttua itse asiassa jonkun verran. Kohta ollaan perillä. Mä olen aivan siis tajuttoman innoissani. Mä en ehkä vielä ihan sisäistänyt, että missä sitä kohta ollaan, mutta eiköhän se kohta niin kuin sisälly päähän. Meille kirjaimellisesti lähetettiin, siis me otettiin German Rail Passit tuolla liikkumiseen, niin meille lähetettiin kirjaimellisesti FedExin kautta tällainen aivan siis megamummo läjä papereita. Tää on siis aivan järjetöntä, katsokaa. Tää on aivan siis järjetöntä, täällä tuli niinku miljoona, siis näitä lappuja vaan riittää. Siis täällä on ohjeistus, miten käyttää tätä. Täällä on ilmeisesti meidän, niin kun, miksi näitä sanotaan, sellaista niin kun voucher tai sellainen niin kun lipuke siihen, että me saadaan näillä nyt sitten ne actual kortit. Mä siis puoliksi kuolin sisältä, että täällä on myös lähetetty meille tällaiset. Kattokaa. Kunnon mummokore. I love it though. Mut joo, mä tässä siis selvin, että miten nää toimii. Ja mä koen, että mulla on ihan silleen kohtalaisen ok käsitys siitä, miten tää homma hoituu nyt sitten tuolla päädyssä. Täytyy vaan etsiä tuolta sellainen booth, missä tän asian voi hoitaa. Niin sit mä uskoisin, että kaikki on ok. Mä näytän ihan sairaan väsyneeltä. Kattokaa näitä silmäpusseja. Ooh girl. Tästä päivästä tulee rankka, koska mä oon nukkunut niin vähän tällä lennolla. Hyvää huomenta, Sergei. Oikein ihana huomenta, Heni Harjusala. Miten nukuit? No kahden unilääkin voimin, ei ihme, että olen elossa, mutta nukuin erittäin hyvin. Tämä olotila on sellainen, että haluaisin päästä niin kuin vähän jotenkin venyttelee ja kävelee. Ja joo. Sellainen, koska tämä on ollut aika pitkä, mutta aika kivuton lento. Ai, tosi kivuton lento. Joo. Siis mä oon aivan täällä riehunut vähän ja katsellut sarjoja ja riehunut lisää. Mä en jaksanut katsoa yhtäkään sarjaa tai elokuvaa. Mä yritin katsoa sitä Last of Us. Siis mäkin ilmeisesti katsoa täällä nytkin sarjaa. Tylsistyin. Join muutaman drinkin ja menin nukkumaan. Sitten heräsin äsken ja aloin katsoa elokuvaa ja katsoin mitä siis piirrettyä. Ja mä täysin, että mä oon kattonut ne. Ja täällä ei ole enempää piirrettyä. Koska mä voitselle tän vuoden ja näytän sun ihmisille. Näytän sun ihmisille. Täällä on kovin kaunista. Vihreät vuoret. Hei, niin muuten onkin. Ollaanko me missä helvetissä me mennään? Me ollaan siis jo Japanin yllä. Ollaan. Mä
Mä oon jossain Fujissa. Oh, onpas jännittävää. Tää on kyllä niinku siis something else kyllä. Tämä lento. Pitkä. Ollaanko me Sergei virallisesti niinku maapallon toisella puolella? Ollaan. Me täällä siis ATM ladataan. Mä latasin jo lennolla. Sergei nukkui, niin mä en viittynyt häiritä sitä. Mut ladataan nyt siis tällaisia eSIM-simejä kännykkään. Ja tää oli ihan super easy. Mä nyt toivon, että mä tein kaiken oikein. Mulla on täällä siis nytten, tuolla ylänurkassa tosiaan näkyy tuo matka. Ja sit tossa on mun ensisijainen, eli mun oma numero. Siinä on pelkkä netti, tai niinku pelkkä toi puhelusysteemi. Ja sit tossa on yläpuolella toi mun matkaverkko, jossa on sitten pelkkä netti, ei mitään muuta. Oli siis todella, todella, todella halpa tämä operaatio. Mitä se oli? 10 gigaa 30 päivälle, joku 18 euroa. Niin ei kyllä maksa paljon. Silleen, haluatko tietää, Sergei, mitä siis DNA tarjosi? 1 giga? Kerro mulle. 20 euroa. Joo, mulla oli kans. Mulla oli viis, vielä kalliimpi, mulla on 60 euroa. 60? Joo. Mut nyt sit katsotaan, että jos me ollaan tehty jotain siis Sergein kanssa väärin, niin että tuolla eSIMI, että se käyttää niinku periaatteessa sit sitä norminettiä. Hei, mun laukku menee tuolla. Voi vittu. No niin, mut joo, toivottavasti ei tuu mitään ekstra laskuja noista. Ainakin mä laitoin siis niin mobiilidata niinku pois päältä siitä mun Suomi-liittymästä. Nyt katsotaan, että Sergei saa sen myös. Siis naurattaa oikein, rynnäsin tonne ton laukun perässä. Tää snappai niluja. Mä join tätä aina viidakossa. Bukartis. Tää on jotain semmoista niinku elektrolyyttijuomaa. No niin, saas mä maistaa, että pitääkö munkin ottaa tän välinen. No, tää on oikeesti nallaa. Mut mä muistan viime matkalla, täällä tuli kaikki on hiilihapotonta, mikä on niin outo. Niin on, ja siis I love my hiilihapot. Mutta siis sinähän rakastat, että ei ole. Tää on minun maa. Niin on. Ja se on niinku semmoista sokerivettä. Mut mä tykkään. Kato, healthy beverage. Oh, siis mä haluan sen kanssa. Supplies the lost of water. Hei, supplies the lost of water. No vittu, tää ihminen on kuivempi kuin Saharan autiomaa. Sama. Siis kattokaa, minulla onkin täällä suika, koska olen fiksu tyttö. Ja, siis Hennille propsit, se on tosi niinku valmistautunut tähän matkaan. Niin onkin. Mä oon niinku, mä oon yli kofi. Oh my god, tää oli mun ensimmäinen kerta, kun mä käytin vending machine täällä. Me ollaan päästy meidän hotellille. Onko se meidän huone? Onks tää jopa 2 neliömetriä? Tää on, tässä tuli jopa huone. Hei, mitä helvettiä, tännehän mahtuu 3 ihmistä vaikka. Joo. Eihän, siis tähän ei ollenkaan paha, mitä helvettiä. Ei. Ilmastointi päälle. Heti, hei. Nice. Very nice. This is very nice, indeed. No niin. Ihanaa. Täällä on myös peppusuihku. Yes. Vittu tää, jos jokin, on vittu pelottavan näköinen vitun laitos. Me olemme lähteneet iltalenkille. Hei Sergei Hilman. Me olemme tulleet Ginzaan. Täällä on kovin rauhallista. Täällä on tosi rauhallista ja tosi, kato miten vitun puhtaita autoja. Siis on. Oikein kiiltää. Oi, mä haluan tällaisen vitun. Mikä tää vitun kauppaa? Tää on joku monen Togmanni. Kato siinä kaikkea. Joo, siis mäkin haluan. Mä oon pakko ottaa juotavaa puoleen. Siis tää on lihallinen valmiiksi keitetty ja pakattu. Siis imo kätevää. Niin, sille sä voit vaan suoraan. Vittu tää ois tälle Mikael Reenvalille kuule, kun se aina sitä kinkkua syö. Suora paketista. Hyvä shadeaus sieltä. Suora proteiini lähde. Wow, kato miten hieno. Wine soda. Joo, nehän dokaa täällä. Niin dokaa kuule. Sovitaan tänne hyvin. Joo. Hyvää päivää. Shit lag is real. On, nyt alkaa olemaan vähän väsyä. Mut kello alkaa olla jo semmin paljon. Mehän voidaan syödä, sit käydään kaupassa, jos mennään kotiin nukkumaan. Siis täällä ei oikeesti toimi ihmiset TikTok. En huolenaihe numero 1 TikTok. Ei sillä, etten koisasko itse kuulettanut, että miten tän asian saisi mahdollisesti ehkä toimimaan. Ensimmäinen ateria on saapunut. Kyllä. On nää näitä jännittäviä momentteja, kun täällä nyt ihan silleen ensimmäistä kertaa syömme täällä. No, kerropas arvio, Sergei Hilman. 5/5. Ihan sairaan hyvä. No niin, nyt vähemmästä puhetta ja enemmästä ruokaa tänne päin. Nää huutaa täällä koko ajan, kun ruoka on valmis. No. Pelottavaa. Yes. Yes.
nyt oli aika... Rakastan, kun täällä henkilökunta aina sille about läksyttää, mitä pitää tehdä. Kiitos, riittää. Tykkää. Joo, kyllä. Oi, toi sun tunalautanen näyttää niin tosi näyttää hyvältä. Kato tätä mun, tässä on niinku vähän kaikkea. Siinä vähän kaikkea. Meidän ensimmäinen susikokemus on nyt suoritettu. Meillä tuli niin väsy, että me siis kirjaimellisesti vaan syötiin raivolla ja lähdettiin menee. Oltiin vaan silleen, silleen nam nam, hyvää, poistutaan. Joo, siis Sergei jätti sen laukun. Mikä yllätys. Ei ollut yllätys millään tasolla. Seuraava kohde. Family Mart. Family, Family Mart. Onko tää 24H? Joo. Ah, nice. Käydään täällä pyörähtämässä. Siis täällä nyt ei ollut mun sitä haluamaa. Täällä on vaan tätä. Vittu ihana, täällä on joku 4 vesi, tuota vinjoripällettä. Ja 6 tonnia. Joo, juu. 200 rahaa. Mut siis mua naurataan, kun tää on ihan täällä joku haista paska pikkupaikka meidän hotellin lähellä. Ja mut tääkin on aivan siis amazing. Niin näitä, kun me käytiin tuota, silloin kuvaa sitä Good Luck Guys, niin sit kun siellä alkaa sen 7-11, niin nää on ihan sairaan hyviä. Niin on, siis näitähän oli niinku tuolla Thaimaassa myös. Aivan siis superhyviä. Ai niin joo. Nää on aina niin, siis jos joku tykkää noista, niin se on vittu vanhus valmiiksi. No mut siis mun mielestä niin esim. Tällainen joku kirpyräjähdys näyttää aivan todella joo, ihanalta. Niin siis pitäisköhän Loki ottaa? Tällaisen kermahelvetin, joku tällaisen. Joo joo joo, joku oikein tolleen kreemykaluona. Joo, joo, tää katsoo minua. Tietenkin rakkaat ihmiset, nyt on niin kova väsy, että meinasin jo nukahtaa, kun katselin vähän YouTubea tässä sängyllä. Nyt on aika mennä unille, nähdään huomenna. Jaa, ketkä täällä unohtivat äsken, että Team Lab Planets on tänään? Puolen tunnin päästä. Mutta se on fantastinen tilanne, että me huomataan se puoli tuntia ennen, eikä silleen niin kuin, silloin kun se on alkanut tai huomenna. Niin, silleen, ai niin se ei ole huomenna. Onneksi ei huomenta sitä niin kuin huomenna, koska se oli aika kallis. Ei juu, eikö se ole jo maksettu myös? Oli. Joo. Mut joo, me ollaan kirjaimellisesti bussissa Sergein kanssa nyt matkalla sinne. Joo. Mut kerätään siis ilmeisesti hyvin. Eikö me jää niinku vielä aikaakin siihen? Ehditään. Joo, meillä ei aikaa. Mä haluan vending machine limon. No niin, ihanaa. No niin, me olemme nyt saapuneet tänne jonoon. Kyllä. Hänestä mennään. Ihan kun pääsee jonottaa. Joo, ei siis mä rakastan tätä jonotuskulttuuria täällä, koska kaikki on tismalleen järjestyksessä. Kukaan ei ohittele missään. Kyllä. Elämä hymyilee. Sitä on ollut aivan fantastinen keli. Aivan siis fantastinen keli. Siitä niin kuin +5 asteesta ja sateesta tänne. I'm living my best life. Siis tää on kesää. Mä jotenkin luulin nälkeä. Joo, eikun siis mä oon vähän kyllä pakannut siihen tahtiin, että ois niinku vähän viileempi. Mut ei se mitään. Siis tarvitsi seisoa tällaisilla jutuilla. Eli flat off. Mun pitäis saa käyttää saamalla. Tästä alkaa taas tää vitun megavloggaaminen, kun mulla on kännykkä ja kamera ja kaikki kädessä. Tää on tosi pimeetä. Oi oi oi. Oh my god! Sitä on tolleen pomppuasia. Sergei, mä otan video susta. Siis mä en, herran jumala, kun täällä ei niinku näe legit mitään. Oh my god. Wow. Siis tää on aivan sairaan upea. Ei, lähelläkään. Ah, onks toi ulko? Ah, no entry. Ups, me ollaan myös väärään suuntaan. Tää on siis aivan sairaan hieno. Tää on vasta ensimmäinen huone. Me ollaan vietetty täällä varmaan 3 tuntia nyt tähän mennessä. Shameless löytiin 1 000 000 kuvaa itsestämme. Mutta tota, täällä on paljon ihmisiä, mutta mä en sanoisi, että se on hirveän häiritsevää. Sergei, onko sua häirinyt ihmisten määrä täällä? Koska honestly mua ei kyllä oo. Nyt tulee kulma joku polveen asti vesitilanne, joka vähän pelottaa. Okei, okay, siis täällä legit oikeesti on syvä. On. Oh my god, wow. Siis täällä kahlataan vedessä. No niin, nyt ehkä näkyykin jotain. Jahas, seuraava tila on löytynyt.
Hei, wow. Me ollaan tänään ihan cute. Joo. No niin, Team Lab Planet on nyt suoritettu. Oli ihan sairaan hieno. Tykkäskö Sergei Hilman? Mä rakastan Team Labsen yli kaiken. Se oli kyllä ihan sairaan ihana. Mutta me näettiin nyt kahvila, että me päästään vähän kurkkiin kuvia ja rauhoittuu hetkeksi. Vähän jotain sapuskaa. Sergeistä ei saa tulla nälkäkiukku. Joo, muuten tulee turpaa. Muuten tulee mulle turpaa ihan vitun lujaa. Ja tota, joo, we'll see. Mitä kaikkea täältä löytyy? Me ollaan saavuttu nyt. Ei Starbucksiin. Tulit. Siis otin joku tällaisen juoman aika silleen sokkona. Äkkiseltään vähän googletin, että tässä on niinku lushi. Mutta joo. Tämä vastuu sitä yskän mikä äänkkä? Siis yskän lääkkeeltä. Mikä se on? Yskän estolääke? Yskän estolääke? Mikä vitu yskän estolääke? Eikö se ihan yskän lääke vaan? Yskän estolääke. Ei jatkoon. No. Otin tällaisen revolutionäärin pannukakun. Täällä on kovin kaunista. Ollaan kävelemässä jonnekin puistoon. Ei mitään hajua, mikä tämän nimi on. Nyt kävi sellainen ikävä tilanne, että tämä kyseinen puisto, niin se oli mennyt jo kiinni, joten emme menneet sinne. Miten täällä paikat meni kiinni 14.45? Kysy vähän vaan. Joo, mutta me tullaan nyt niinku meidän läheiseen 7-Eleveniin, koska tämähän on tämän paikan päänähtävyys. Niin käydään nyt sitten täällä. Oh, 7-Eleven. Hei, tämähän on 10 kertaa parempi kuin se Family Mart, mikä tuolla oli. Oi, oi, oi. Nyt on niinku... Nyt on nyt majoneesileipä. Joo, tässä on ihan hyviä. Siis kananmunia. Tämä on niin vitun läppää. Siis in my opinion todella siis kätevää. Todella kätevää. Siis näähän on tehty. Näähän on tehty nämä kaupat oikeasti siis niin kuin yksin asuville ja työssäkäyville ihmisille, kyllä, koska siis täältä saa kirjaimellisesti yhdelle ihmiselle yhden munan. Joo. Living. Mut mä haluaisin nyt jonkun tällaisen ihanan riisiräjähdyksen. Mitäs täällä nyt on missäkin? Nää ei nyt oikein puhu hirveästi mulle niin kuin kieltä mitä ymmärrän. Okei, nää on niin hauska näköisiä. Nää on ihania. Niin on, on tosi hyvin. Red salmon and salt. Olen syönyt, kun olen käynyt ulkomailla. Tuna majoneesi kuulostaa multa. Minä olen sellaisen. Tää on sinä sun Subway, vittu. Onks tää natto? Oi. Ei, majoneesi. Tässä on, onks tää? Tässä on natto. Mitä ihanan kermoisia nää on. Otapa kuule tällänen ja maista. Mikä toi on? Mitä sinä on? Natto. Mikä on natto? Sun täytyy maistaa sitä. Onko se yhtä hirveä kuin se, mitä mä fermentoitu se, ei, jos on saa fermentoitua vittu asiaa. No mä saatan tykätä. Joo, siis ota ja maista. Äsken kun me käytiin 7-Elevenissä, niin mä laitoin Sergei ostaa jonkun tällaisen natto-rullan. Natto with soy sauce. Tässä selkeästi joku jekku. Bonito brot. No tää on vähän jekku. Mä en oo itse nattoa maistanut. Mä oon kuullut, että se jakaa erittäin vahvasti mielipiteitä. Eli siis on varmasti ihan vitu hirveä. Koska muuten sä et ois noin iloisesti hymyillyt. Tästä rakas. Otat kiinni. Otat alas. Kyllä. Noin. Oikein Sergei sanoi, että hän aikoo kokeilla tätä, niin mä oikein revin kameran äkkiä. Sä revit jotenkin täältä ulos. Miten sä onnistuit? No niin, jotenkin näin. Joo. Ei oo, se sinun hius on, mikä vittu toi. Ei oo, se on se natto. Joo. No niin, aika maistaa nattorulla. Tää on jonkun hius kyllä. Ei se oo hius, se on se vitu tekstuuri. Kinda hyvä, mutta kinda ihan todella outo sun vuoro. Siis toivottavasti tippuu sitä ja pavutetaan näyttä hiuksilta. Siis mä en ees haluis maistaa tätä, mua niinku tää natto ei kiinnosta. Varoin pavut lentää sieltä toiselta vuorolta. Hyi, herran! Maistuu vähän niinku... Loki välillä hyvältä, sit välillä niinku oudolta. Mä en niinku ymmärrä, tykkäänkö mä tästä vähän. Mä en tykkää. Joo, mulla menee. Siis sä... Kattokaa, tossa menee tuollainen naru oikein. Juu, se näyttää hiuksilta. No hei, tuli vähän sekin maistettua. Joo, ennen täällä. Mennään kohta metsästämään Sergein kanssa
drugstore, koska halutaan kovin mennä hakemaan skincare. Hei Sergei, hyvää iltaa. Hei, oikein ihanaa iltaa kaikille katsojille. Tänään olemme saapuneet tällaisen Sergein löytämään biojäteastia soppapaikkaan. Siis Sergei on huutanut täällä nyt koko reissun, että ramen kuulot näyttää siis biojäteastialta heitettynä sopaksi. Oikeesti, tämä on kuulemma minun ystävältäni. Ja siis mun mielestä ne on aina vähän uudennäköiset. Ja kun hän sanoi näin, mä oon silleen samaista. Me tiedän, että ne on tosi hyvän makuisia. Mutta se ulkonäkö, myönnä, jos se on vittu keitetty kananmuna, pala sipulia. Sitten joku läski. Mä tiedän, että ne on hyvän makuisia, Sergei. Joo. Katso oikein kuvia, oli tuossa ei katso, ei. Mut siis tuota, tiedätkö, kaikista voi tykätä. Ja mulle ramenista menee se niinku... Siinä menee raja. Siinä menee raja, mut mä yritän nyt... Niinku, mä oon kuitenkin kokeillut kaikkea. Mä ryhdistäydyn ja mä nyt yritän tilata. Joo, kokeillaan. Koska se on vähän niinku nudelisoppa. Joo, mut... Älä ajattele liikoja. Jos siellä ei ole koko... Mut siis, olihan se nattokin aikamoinen kokemus, niin en nyt silleen blame you siitä, että jos se... Joo, niin natto, se, joo. Söin kuitenkin senkin. Niin söit, niin söit. Mutta tota joo, siis nää on niin uudenlaisia ruokia, että tota... Me myös Sergein kanssa siis käytiin äsken sellaisessa... Mikä sen nimi oli? Papa Drug. No se oli joku sellainen drugstore, anyway. Käytiin sellaisessa äsken Sergein kanssa. Mä annan teille tänään myöhemmin vielä ostosten esittelyvideon, koska siis... Mulla meni just äsken 70 €. Te, Sofia Elle, miksi muutan taas? Onko se YouTube-video? Aikamoinen clickbait. Niin on, Sofia. Sofia, älä viitti. Mutta tota, ostin kaiken. Sä teet ihan samanlaisia, kun tulee tää video. Siis niin teinkin, niin teinkin. Oikein. Meinasin kuolla vanhan, Japanissa. Vanhan kunnon clickbait-otsikot. Mulla on ikävä niitä aina. Joo joo, ei kun siis clickbait-otsikot kunnian. Meillä on tällainen siis jännittävä tilanne nyt täällä. Koska meillä on tällainen ravintola, minne me olemme matkalla nyt tällä hetkellä, niin tuolla on tällainen niin kuin, tollainen, joo, masina, mistä täytyy ottaa tällainen tiketti, mitä sä haluut. Ja tuohan on kaikki siis japaniksi, mä voin luvata sulle, että siinä ei ole sanaakaan englanniksi, eli kääntäjä käteen. Mut joo, enpä ennen siis nudelisoppaa jonottanut, mutta no kokemus on tääkin on. Mutta täällä on ihanan järjestyneet jonot, siis tällainen ihan tosi sievä jono. Joo, mulla elämässä mä säätyin, että mä en yleensä jonota asioita. Mutta nyt sitten ainakin yhden kerran. No nyt täällä toki, jos sä joudut heittämään tällaisen säännön pois. Suomessa sä voit olla sitten, enks tiedä kuka mä oon? Sitä mä en tee, koska mun pahin pelko, että se pokee silleen, että en vituus. Jonon perään. Spicy, uskallatko syödä? En todellakaan, siis mähän kuolen. Abura Saba with special topping. Abura Saba. Mikä se, mikä vähän ero? Tää on pelkää lihaa. Oot sä varma? Joo, kato. Tässä on koko... Eikö sä itse laitat add toppings? Sä laitat itse toppingsit. Take it off, yes. Take it off and put it on both. Yes, that's right, thank you. Nyt tuli selvyys. Kysymällä selvisi. Yes, queen. Sitten sun. Okei. Mitäköhän mä nyt sit otan tähän? Mä otan kanssa tän. Joo. Ja sit mä haluun siihen tyyliin. Mä haluun egin. Mitä sä otit siihen? En mitään. Et mitään? Mä otin sen sellaisena. Mä haluun myös bambua. No. Ja. Toivottavasti me tehtiin asiat oikein. Ei Tavaa. Vittu mitään hajua. Ui no. Vittu täältä tulee. Vittu. Ne tulee kaikki erikseen. Joo. Arigatou for me, no meat, okay? No meat, yeah. Which one? No more chopping? No meat? Yes, no meat. Meat, okay. Yes. Thank you. No niin, sehän meni siis todella helposti. Se meni hyvin. Ei sählätty kuin vaan kuule 3 minuuttia tossa. Ei, ja musta tuntuu, että tää on hyvä keittiö, saa vähän lisää aikaa tehdä noita ruokaa. Täällä kaikki on niin nopeita. Siis mä en kestä. Me istutaan legit keittiössä sisällä ja meille annettiin tällaiset todella upeat. Siis katsokaa. Tällaiset ihan sairaan hienot tilanteet. Ja mulla annettiin myös ponnari. Joo, virkailija heitti se ponnarin. Se oli silleen, girl, sä että ne hiukset auki tulee. No ei, siis hän laittoi tohon ja mähän kyseenalaisin saman tien, että onks tässä nyt ihan pakko laittaa hiukset, kun tulee ponnarin jälki. Että tää ei ole nyt invisibobble. Ei, totta kai laitoin. Mut siis näyttää ihan sairaan kivalta. Siis tämä bambu on todella hyvä. Maistoi koko marinoidulta puulta. Siis sehän on hyvää. Eikö se ole juuri se, mitä mä otin ekstrana? Joo. Arigatou. Hei, wow. Ihana näköistä. Me otettiin tällaista, missä ilmeisesti ei ole sitä soppaa. Mahdollisesti joo. Mut se on ehkä hyvä, koska mä en nyt jaksa ruveta lapioimaan. Joo. Me ruvetaan nyt syömään, joten nähdään kohta, kun on syöty. Joo. Mä oon silleen vähän peloissani tästä.
Oh my god, tää on ihan täydellinen tää kananmuna. Siis on ihan sairaan hyvä. Niin on. Siis tuo nuudeli paikka oli erittäin hyvä. Se oli tosi hyvä. Siis Sergeikin tykkäs, vaikka se niinku kasuaalisti vihaa. Ja tuolla marimekko kasti. Tää on niin läppäin täällä marimekkoa vittu joka puolella. Se on kyllä totta. Mut oli ihan sairaan hyvä. En viittinyt ihan hirveesti vloggaa, koska siinä oli jotain sen semi-rude, varmaan jotain amerikkalaisia. Aivan siis tyyli väisteli meitä, kun mä naurahdin. Joo, ne oli niin rude. Ne oli ensinnäkin varannut kaksi ravintolaa saman aikaan. Toinen on toinen. Sekin ihan sille fiksua, joo. Mutta sitten ei osunut päättää, kun tuli niitä vuoroja, että kumpaan ne menee. Joo. Sitten se oli ihan äkäinen se ukko. Ja sitten ne lähti tyyli syömättä. Joo, kyllä. Siinä oli varmaan kuin riita kesken, niin sitten näkee niitä vaan tota... Sille, nyt on riita kesken, ei voi syödä. Jos meille tulee riita, mä silti syön kaiken. I paid for this. Joo, älä. Mut joo, nyt etsitään kauppoja täällä lisää. Ja siis tää menee kaikki tosiaan aikaisin kiinni. Kaikki, no, mitä me, mihin me ollaan haluttu mennä. Suomessa totuttu siihen, että kaikki on yötäpäivää auki. Kaikki on aivan niinku, kaikki alepot ja tää on outo kuin 7-8 kiinni. Joo. No, me nyt pyöritään täällä varmaan hetki tällä Ginson alueella ja sitten suuntaan takaisin hotellille. Niin, meidän hotellihan on myös Ginson alueella, että tässä taas niin kuin Marvelous Hurjasola kertomassa faktoja. Aamu raikas, iloinen, olemme saapuneet Shibuyaan! Täällä sitä nyt ollaan. Siis me ollaan matkustettu, me ollaan siis tänään tehty... Tää on ihan ready, kato. No tää kyllä vähän on, legit. Silleen okei, okay, yhtäkkiä ollaan redissä. Olemme löytäneet koko Tokion väestön myös. Joo, nyt ne on löytynyt, ne on täällä. Ne hengailee tuolla Ginsassa. Ei näköjään, mutta ei se haittaa. Siellä on rauhallista. Joo, ei todellakaan siis. Tossa on toi McDonald's, mitä sä oot puhunut. Ohohohoho. Mä olisin joku rauhallisemman. Joo. Ehkä ihan se Shibuya auki on McDonald's. Ei vai? Siellä varmaan niinku 7000 tilausta ennen minua. Sergei tunnetut sanat. Minä en odota, enkä jonota. Hei. Mut me ollaan nyt menossa etsiä sitä saatanan crossingia, et missäköhän se on. Ja se on jossain täällä 16 leveliä eteenpäin ja sivuille ja jonnekin. Me ollaan tänään siis kyllä otettu jo Sergeistä kuvia ja töitä on tehty, niin nyt saa lomailla taas hetken siihen asti, kunnes otetaan lisää kuvia. Ja sit sen jälkeen saa taas lomailla. Siis onko se nyt niinku tämä kyseinen räjähdys tässä? Ja sit tässä on taas se koirapuisto, se Hitchhikerille, mikä oli se... Se surullinen elokuva, missä se koira odotti sitä omista ja... Aa. Mä en voi katsoa sitä, mutta en voi. Miks tää näyttää näin pieneltä in person? Onks sä nyt varma, että on oikein paikka? Joo, tämä. Little girl. You little girl. Oho, kato japanin jälkkärit. Siis täällä on niin söpöjä asioita niin joka puolella. On. Kato nyt tuollainen pikku karhu. Siis tää rame... Hei, mä ostan sulle tää juttu. Mitä vittua? Ihme hater! Mä menen kuvaamaan nyt tonne, kun ihmiset juoksee. Hyvästi, Sergei. Olettaisin, että se on tämä. Koska on täällä muutama ihminen. Sergei, jumalautaa, täällä on jengiä. Nyt me löydettiin se väestö. Siis me varmaan otettiin äsken noin 2 tuntia kuvia. Siis tuo oli aivan järkyttävä kiinnostusta. Siis tuo oli aivan hirveää. Siis mä vihaan ottaa kuvia, varsinkin tällaisissa tosi crowded paikoissa. Sitten yritäpä etsiä joku kohta, missä joku 600 ihmistä silleen tiellä. Tää on siis vähän tietenkin se sama tilanne kuin Eiffelin torni. Se on sellainen katiska. Niin tää on tällainen tietenkin Stacy. Mut ei se mitään. Ihan cute. Ihan cute tämä Stacy silti. Sergei, otetaan U-käännös nyt tänne vaan. Joo. Siis mä... Siis mä kirjaimesti halusin vaan kuvata kännykkään tän ylittämiseen. Nyt se on kuvattu. Nyt voi lähteä vittuun täältä. Oli. Se on nähty nyt. Eiköhän lähetä pois koko maasta. Joo. Jos kaikki muutkin nähtävyydet on tuota, noin pettymyksiä. Ainahan nähtävyydet on tällaisia pettymyksiä. Kaikki maailman nähtävyydet vähän sille sinne päin. Siis täällä on tosi paljon kauniita ihmisiä, niin kuin oikeesti kasvoiltaan jotenkin siis aivan siis tajuttoman näköisiä. Se yksi japanilainen, mikä oli siellä metrossa, glass skin. Joo. Täällä ihmisten, paikallisten ihmisten siis ihot on niinku meidän ruttoiho niinku good never. Sergei Hillman. Minne sinä olet tuonut minun? Sille, joo, siis musta tuntuu, että nää niinku, joo, ja musta tuntuu, että nää niinku Sergei vlogi, ei Henny vlogi. Koska mä aina aloitan näin silleen, hei Sergei. Tervetuloa Gone Punchin nimiseen ravintolaan. Wow, vittu toi, mä en pääse ylisipyöriin tolleen. Joo, siis
Sergei on vihainen, laita kamera pyörimään, niin Sergei ei ole vihainen. Mut joo, mitä oli kertomassa? Gonpachi-nimisen ravintolaan. Kill Bill ravintola. Elokuva Kill Bill. Ja täällä käy kaikki julkikset. Täällä on heti ovella kuva Kim Keistä. Täällä. Ja nyt myös me. Vittu toi sun ilme. Vittu oikein myhäilemä. Nyt myös me. Sille no niin Sergei. Kaupallinen yhteistyö Gonpachi. Sergei, sä olet vitun unfucking limpua. Mulla on nälkä. Mulla on jotenkin maistunut ampala, tiedätkö tänään? No ei, ei vaan niinku, ei, ei släpänny. Mulla maistuu. Ja mulla on, siis tiedättekö, että mulla on aina ravintola, jos sellainen ongelma. Et mulla on jotenkin ihan super hankala siis keskittyy ruokalistaan. Mä teen mitä vaan muuta, paitsi rupeen kattoo ruokalistaa läpi. Hei, on tullut aina paistettuja susia, niin kuin se maailmassa. Siis nehän on hyviä. Ne on niin hyviä. Mutta varmaan japanilaisilla on ureissa. Täällä on hei, jos sä tykkäät tosta, mä haluat maistaa tätä paistia. Tempuraa. Joo, tempuraa on kyllä. No niin, ruoka on saapunut. Mitä siellä Sergeillä on? Miso soup. Mä mietin, mikä näiden nuudeleiden virka siis niin. Siis ne vaan syödään tuolla kastikkeella. Ja nää sipulit ja nää voi laittaa siihen. Näin aivan. Mä oon ymmärtänyt. Eipä sillä varmaan hirveästi merkitystä, kunhan se niinku naamaa laittaa. Mut niinku se menee kyllä läpi nyt siitä. Sä dippaat ne Sergei. Menikö läpi? Ei mennyt vielä. Kato, äkki syöt ne siitä. Eli tää oli tarkoituksena. Siis mä oletin, että niinku dipataan, tiedätkö, niinku sinne kulhoon. Joo, näinhän ne tehdään, vaan menis säästää energiaa ja niinku voimia. No mä en nyt tiedä, miten sen säästit. Ei tarvitsikaan tiskikuluja. Joo. Mut joo, me ruvetaan nyt syömään. Maistellaan. Tää misokeitto näytti ihan superhyvältä. Olin just kysymässä, oliks tos vittu soppa, mikä se on, lusikkaa, mut on siinä. Onks hyvää? Nyt se tulva iski, kato. Mä oikin siellä vitun olona. Huomisen agenda, me mennään kahvipaarakahvilaan. Missä se on? Joo. Ei me tiedä, me etitään sen illalla. Sitten me mennään sinne. Se on auki vain viikonloppuisin. Ja me mennään perjantai. On perjantai, joo. Okay. Se on auki 11.30, mehän mennään. Koska ne on niin isoja. Ne on niin isoja. Ja ei, kun se on vähän niinku iso marsu. Niin, sellainen niin ekstra kokoinen. Siis toi tossa on se, missä pyörii se kissamainos. Sellainen 3D-kisuli. Mut nyt se ei näy. No niin, siellä se on. Lilla kisuli. Vierotustilaisuus. Se on söpö. Tätä odotimme. Ja se on täysin vörtti. Mä en jaksa. Miten söpö. Ihanaa. Litistyyköhän se nytte? Tiedotustilaisuus päättyy tähän. Kisutiedotustilaisuus on nyt ohi. Jatkammeko matkaa? No niin, mutta onpas kivaa. Täällä on taas iltaraikas iloinen. Mutta täällä on siis aivan fantastinen keli. Niin on, ihan kesä. Sellainen just sopiva, ei liian kuuma, ei liian kylmä. Joo. Just sellainen, voi laittaa niinku pitkän paidan päälle ilman, että ihan vitu kuolee. Mutta sit voi kuitenkin mennä siihen puolialasti, eikä joka kuole silloinkaan. Niin on. Joo. Mä sanon, että tähän lämpenee vielä yhden asteen, niin mä jätän kaikki suunnitelmat, että me menen johonkin vittu altaalle. No niin, tässä on tää Shibuya, missä oltiin päivällä. No ei tää nyt se sama oo kyllä. Sergei nimittää kaiken vittu toks risteykseksi. Vittu mä itkunauran, jos se Sergei ei ollukaan oikee risteys. Siis mä en kestä minkä näköistä täällä on. Siis täällä on niin kaunista, mä en niin jaksa. On. Nyt on paikallisen näköistä. On. Toki turistisin kautta, mikä vittu löytyy. Täällä on vihreä, ei, ei ole, siis vihreä alue. Tää näytä paikalliselta. Ei tää paikalliselta. Tää Elsa Trattoria vittu. Döner, no niin nyt näytä paikalliselta. Italialainen, tuossa on Döner. Siis me ollaan nyt löydetty se. Tuolla se on. Godzilla itse. Pysähdytäänkö hetkeksi tähän, kiitos. Ei tässä kyllä ole hyvän näköinen tilanne, mennään vaan. Täällä on kyllä kadut välkkyy kivasti. Mut siis vaikka täällä on näin paljon ihmisiä, niin tää näyttää tosi rauhalliselta. Miksi toi juoksi tuolta tolleen ulos? Ne oli minussa hakea asiakkaita. Se on jotenkin, kun tuolla, kun me on siellä Ginza-alueella, niin siellä ei ole yhtään niinku tätä tällaista niinku tyyliä. Kaikki on siellä puvut päällä. Niin tämmönen niinku on. Niin, tää on se, niiden kääntöpuoli. Joo, niin nyt täällä on tää niinku nuoriso. Tää on ihan kiva nähdä myös.
Nyt löytyi poikabändejä Hennylle. Ei kiitos, tää ei oo mun skene. Eikö? Ei oo. Me olemme saapuneet Sushille ja tää on tällainen sushijunamesta ja sitä on aivan superhauska. Sergei, tiedätkö, nyt on sellainen tilanne, että sä et voi hetkeen tilata, koska tää pöytä on todella täynnä. Ei vittu! Siis herra jestä, nyt on. Hei, tossa on hei wasabi, soijaa. Rupeet toimittaa kuule vaan. Siis sieltä varmaan kohta tulee vitusti lisää. Mä en uskalla siis tilata, kun tätä on näin paljon tässä pöydässä. Mä oon täynnä yllätyksiä, mä oon saattanut tilata vähän lisääkin. Joo, siis mä aion nyt syödä ihan häikelemättä teidänkin juttuja tässä, koska tätä on niin paljon. Ei kun juuri näin. Joo. Mut seuraavaksi on mun tilausvuoro. No siis tuolta vaan tilaamaan. Okay. No niin, nyt on game time. Mä voitan miljoonaa. Hei, nyt on sit syytä tulla ihan vitunmoinen voitto. Siis nyt näyttää huonolta. Ai, eikö me pelata mitään? Ei, kun se peli on tossa. Nyt tuli taas tulla häviö. Me katsotaan peliä siis. Joo, me katsomme peli. Ei. Nyt tuli häviö. Mitä se voi voittaa? Hei! Oh my god! Sieltä tullaan! Oh my god, mä tilasin ihan sikana! Aamuraikas, iloinen, Hennyn ja Sergein Japani suloinen. Me ollaan tänään vähän myöhempään liikenteessä. Juotiin vähän lepiä tänään ja nyt me ollaan matkalla tällaiseen Ginzaa Art Aquarium johonkin museo slash sellaiseen näytökseen. Mä en myöskään eksanut tänään siis meikata paljon ollenkaan. Ei huvittanut laittaa mitään maskia päälle. Meillä on tänään low-key päivä. Näytät silti kovin freshiltä. Me löydettiin nyt paikka täältä. Sählätään kortin kanssa täällä paraikaa. Piti ostaa liput. Täälläkin on admission time, eli tää olisi ollut järkevä siis varata netistä, mutta ei hätää, tänne pääsee suoraan kyllä nyt sisälle ainakin. Täällä on Halloween. Onko tää kala siellä? On! Aquarium. Aquario, rakas. Hello. Thank you. No niin. Hei, täällähän näyttää kovin kivalta. Wow. Sergei, voinko mä laittaa sulle taskuun nämä meidän lippulappuset? Hei, onpa tää hieno. Oh. Le fisk. Meitsi aamuisin aina, kun herään. Ja sit vähän PR-messiä menoksi. Joo, aina. Exit through the museum shop. Joo, kyllä. Mulla ei ole mitään asiaa kyllä museum shoppiin. Sergei halusi tulla katsomaan vähän Shiseidoa tänne. Toi oli toi toinen Shiseidon liike. Se on niinku tossa nurkan takan tossa noin. Ja siis se oli jotenkin tosi tylsä. Siellä ei ollut mitään. Se oli vaan tuijotti silleen. Joo, ei ollut it girl shit. Mut nyt Sergei on ostamassa täältä jotain kaunistusmuutieta. Sergei sanoi mulle, että en saa pilata Sergein kokemusta. En saa kulma pilata hänen kokemusta siitä, kun sanoi, että on joku peruspiirtele. Täällä on ihan sairaan kirkasta. Ja siis aivan ihanan näköistä. Ihana iltapäivä aurinko. No on. Ja siis täällä on ihan sikakiva, siis kivan näköistä. Me ollaan nytten pikkuhiljaa lähenemässä. Ehkä meidän molempien tän reissun yhtä kohokohtaa. Hei, ollaanko me oikealla puolella tietä? No. Hyvä. Yhtä meidän ehkä koko reissun kohokohtaa nimeltä Capybara kahvila. Mä jotenkin unohdin koko asian, että tapahtuu tänään. Joo. Tää on vaan häslät liikenteessä taas. Aivan pitkin seiniä mennään täällä. Mut mä olen aivan todella innoissani. Sergei. Juu, kyllä, siis siihen siellä tulee olemaan. Sergei, oletko auki, sinä? Helvetti. Tää ei ole mikään auki. Tääkin aukeaa niinku 12 ja menee kiinni 4. Ja siinä välissä niinku 5000 ihmistä käy siellä. Ja se alkoi vain 3 päivänä viikossa. Siis se mitä täällä on huomannut, niin täällä ei oikein kannata silleen suunnitella asioita niin, että meet tekemään asioita esimerkiksi kello 8, koska mikään ei ole auki silloin. Joo.
että kaikki aukeaa jotenkin keskellä päivää ja menee kiinni myös todella ajoissa. Että se on tosi niinku erikoinen juttu, koska itse on niin tottunut siihen, että Suomessa kaikki on auki 24/7. Mut mä oon ihan sika innoissani. Haiseekohan ne pahalta? Mä en usko, ja ne on kuulemma maailman ystävällisimmät eläimet. Mä olen ihan todella innoissani. Meillä on nyt negatiivissävytteinen tilanne täällä tulilla. Täällä on paikka kiinni. Pitäisikö meidän niin kuin koputtaa ja kysyä kuitenkin, että miten tänne nyt pääsee sisälle, koska kyllähän tää nyt täytyisi niin kuin nähdä. Niin, koska siis tää menee kiinni 7:00 PM. Miten tää voi olla niin kuin täynnä? Pitäisikö koputtaa ja kysyä? No mun mielestä voi tosiaan. Admission fee. Joo, whatever. Mä haluan sisään. Nyt. Täällä on nyt valitettava tilanne. Tuolla ne elukat nyt on, mutta me joudutaan nyt lähtemään täältä, että me ei häiriköidä täällä ihmisiä, mutta söpöjä. Tuli nähdyksi. No tuli nähdyksi kyllä. Kato mikä laundromat. Hauska. Me ollaan siis menossa nyt Tokyo Skytreetä kohti. Tuolla. Tuo megapytinki, mikä näkyy tuolla lähellä. Me ollaan menossa häntä kohti. Me kävelään täällä vähän tällaisia pikkuteitä. Nää on kovin tunnelmallisia. Ne kivoja. Me jatkumme vielä. Oh my god. Siis toi vaan niinku, siis kuin iso toi on? Siis tuolta on pystynyt hyppäämään, jos haluaa. Ei kiitos. Ei ole tarvetta. Pian sulla on semmonen video, missä hyppää tuolta. No, tosi hyvä. Joo. Se ukko oli varmaan kytketty eikä kunnolla kiinni, ettei päässy hengestään. Niin, no siis joo, siis ei tässä oikein muita vaihtoehtoja ole. Siis me löydettiin nyt niinku kattoterassi. Mutta täällä ei ole baaria. Me ajateltiin, että me vähän istutaan kaljalle, mutta ei. Mä en niinku kykenee. Tää on nyt niinku vastoinkäymisen päivä. On. Mut tästä näkyy kauniisti tämä Tokyo Tree. Eikö se oo Tokyo Tree? Sky Tree joku Sky Tree, noniin. No. Pytinki ku pytinki. Nyt näyttää kyllä niinku suurkaupungilta tämä tilanne. Aivan raivoavan täynnä. Kaikkea, joka suuntaan. Ihan sama minne kattoo, niin sä näet vaan taloja. Vau. Wow. Järjettömän korkee. Elina on taas tullut kanssamme tänne riehumaan. Mut siis tämä Tokyo Skytree, herran jestas. Okei, okay, let's go. On ihan tosi kivaa. Siis Sergeihän on sisällä jo kirjaimisesti, mutta tää on aina Sergei. Mä en ymmärrä missä välissä se tiedät, niinku ottaa niinku siis somemateriaalit. Se on maailman nopein siinä. Se on niin on. Niin on, koska mä itse siis on sellainen, että tiedät, mä jään niinku haaveille. Mä oon ja ottaa 16 eri kameralla ja 5 eri applikaatiolla ne kuvat. Sama, ja jos mä otan yhden kuvan, niin se on ihan surkea, että miten... Joo, sama. Meidän paskapäivä jatkuu, tää on sold out. Oot sä tosi Joo. Miten? Seuraava. Joo, kuudelta vasta, joo. Ei saatana. Ei vitusta näin. Joo, sitten aurinkolasku on nyt. No niin, second best option on nyt tämä. Ja nyt käydään kurkimassa, onko täällä mitään kivaa. Tulin nyt sisälle tänne kauppaan, mutta mä rupesin oikeasti miettimään, että kannattaako mun kuitenkin sit vaan käydä Totoro-kalenteri. Tässä tulee Eternal Spending, jos mä tänne nyt menen syvemmälle. Halusin vielä kuppi. Mä en jaksa. Mä teen nyt tällaisen niin kuin päätöksen mun elämässä, että mä tulen... Siis tuon mä näin tuon lampun juuri. Mä oon the biggest for lampuille. Mut mä teen nyt sellaisen päätöksen, että mä meen... Mennään siellä Nagoyassa kuitenkin tänne, niin mä en nyt tää rupea enempää shoppailemaan. Tuo on iso Totoro. Käydään kukkaan. Kattokaa. Jäätävän kokoinen jötikkä. Hei, ennen kuin tää video loppuu, niin muistathan käydä tsekkaamassa vielä Lykon Black Week-alennukset. -25% jopa. Melkein kaikissa tuotteissa on jotain alennuksia. 24-27 päivää. Mä lähden nyt töihin, koska niin kuin te kaikki tiedätte, mä oon aina myöhässä. Mut Lyko, see you there! Jahas, me olemme saapuneet syömään jonnekin tällaiseen paikkaan. Sergei pelaa ristikkoa, sudoku siellä. Joo. Ei niinku mä en ymmärrä tästä mitään. Mulla on jotenkin siis tietysti hankala en ymmärtää täällä tällaisia, jos ei ole kuvia. No ei kato, kun mä en nyt yhtään tiedä mitä mä oon. Onko se chicken elossa vai ei? Ei oo kato, ei oo kuvaa. Joo, se olisi vähän erikoinen. Mut tosi kaunis paikka. Niin on. On. No niin, Sergei on päässyt täällä syömään. Lähtee nälkäkiukku miehestä. Onko hyvää? On niin, se on niin hyvää.
mies on tyytyväinen, kun saa olutta ja ruokaa. Niin, kukapa ei olisi tyytyväinen. Nyt mäkin rupeen syömään, koska mua kiinnostaa nyt karage chicken. Noni, nyt maistetaan kanaa. Mm. On tosi hyvää. Onko hyvä? Oh. Siis mä tilasin lisää susia. Tää ei koskaan lopu. Tai mä en tiedä, onko tää niinku susia, miksi tätä ikinä kuuluiskaan sanoa. Miks tää on jotain? Tippuks toi? Tippu joo. Oh no. Kävi nyt pieni vahinko. Mutta hätä ei ole tämän näköinen. Onko hyvää? On. Hyvä.